Jutellaanpa vähän Suomi-tubesta. Nyt en ole täysin varma siitä, mitä on tapahtunut, mutta ainakin tuolla Twitterissä on viime aikoina keskusteltu taas vaihteeksi siitä, miten Suomi-tube oli alkuaikoinaan yksinkertaisempi ja parempi siinä mielessä. Voitaisiin hieman puida tätä kollega Merkurin aloittamaa twiittiketjua, lähinnä koska hemmetti kun täällä Intissä ei saa parempia videoideoita. Tästäkin aiheesta puhutaan jo toista kertaa nimittäin. Jos teillä on mitään aiheita, mistä haluaisitte kuulla mietteitä, niin antaa vaan kuulua, niin katsotaan mitä voin asialle tehdä. Noin yleisesti twiittiketjun ihmiset haikailevat takaisin aikoihin, jolloin Suomi-tubedibe oli yksinkertaisempaa. Yksinkertaisella tässä tapauksessa tarkoitetaan aikaa, jolloin tubettajat eivät olleet julkkiksia, jotka kiertää risteilyjä ja viihdyttää räkänokkia Hartwall-areenoilla ynnä muissa semmoisissa, ainakin mikäli uskomme Teemu Leinonen nimistä käyttäjää. Ilmeisesti yksi suurimmista häiritsevistä asioista nykyään Suomi-tubessa on se, miten uskomattoman paljon huomiota suuret YouTuberit saavat nykyään. Painotan, ettei kyse ole kateudesta. Kyse on siitä kaipuusta vanhoihin aikoihin, jolloin videoiden tekijöistä tiedettiin lähinnä heidän nimimerkkinsä, jonka takaa he laukovat ajatuksiaan ja hyvää viihdettä niitä kaipaaville, ilman ylimääräisiä hässelshönejä tekemästä kaikesta maukkaampaa valtamedian edessä. Nykyään kun tuntuu siltä, että suuret YouTube-pupsitekijät nostetaan hyvinkin korkealle pedestaalille, he ovat mukana haastatteluissa, suurissa tapahtumissa ja televisiossa. Seuraavaksi analogia. Se on vähän kuin tosi hyvä soppa, johon on laitettu mausteita niin paljon, että alkuperäisen sopan maku alkaa hälvenemään. Sitä se ei välttämättä tarkoita, että soppa olisi maustettuna sen pahempaa, mutta toisinaan pelkkä nakkesoppa ilman sen kummempia gourmet-säätelyitä maistuu paremmin kuin hyvin. Toinen kulmakarvoja nostattava aihe, mikä nousi esiin Twitterissä, oli näiden suurten YouTube-lubu-tekijöiden vastuu katsojakunnastaan. Myöntäkää pois, suurin osa teistä tämän videon katsojistakin on alle 18-vuotiaita, ja vaikka ette välttämättä sitä vielä ymmärrä, meillä YouTube-tekijöillä on todella suuri vaikutus juuri teihin nuoriin kansalaisiin. Moni meistä voi olla suurikin osa teidän elämästänne, ja kun otamme huomioon, että elätte kasvatuksenne kannalta todella kriittisissä vaiheissa, paikkamme roolin malleina tässä yhteiskunnassa korostuu, halusimme sitä tai emme. Jos nyt oikein olen asian ymmärtänyt, keskuudessamme on muutama kollega, jotka eivät ole ottaneet tätä vastuuta vastaan vastustajan vastalauseen ja vasta-ajatuksin vastustajia vastaan nyt. Mitä minä olen kirjoittanut tänne minun skriptiin? Tai muuten eivät ole sisäistäneet ajatusta siitä, että heillä on vaikutusvalta hyvinkin moneen ihmiseen. Tämä näkyy jos minkälaisena draamana, mitä eri tekijöiden välillä toisinaan näkyy. Omasta henkilökohtaisesta mielestäni mikä tahansa kitka YouTube-pelipuuppelitekijöiden välillä on vain uskomattoman surullista katseltavaa. Tässä ollaan kuitenkin monta vuotta oltu saman harrastuksen äärellä ja meidän videoiden lopputavoitteet ovat yleensä samat. Tuottaa omanlaistamme viihdettä katsojalle. Mikä ihme siitä tekee niin monimutkaista, että tämä meidän harrastuksemme, jonka kautta muuten tarjoamme kansalle täysin ilmaista videomateriaalia, eipä kestä, antaa toisinaan alun riidoille fekaalista materiaa ympäriinsä heitteleville myrskyille ja sen sellaisille. Tai kysytäänkö näin, että onko perustavanlaatuiset käytöstavat unohtuneet kokonaan? Noin yleensäkin en itse ymmärrä juuri mitään ihmisten välillä tapahtuvia riitoja. Mikä toisen piikittelyssä viehättää? Miksi tuottaa tuskaa toiselle? Miksi mennä vaikeinta reittiä asioiden selvittelyssä? Ja mikä palapelin palanen päästäsi puuttuu, jos mietit, että naapurivaltion pommittaminen kuulostaa todella hyvältä idealta, vain koska he ajattelevat eri tavoin? Mutta kuitenkin vähän aiheen vierestä palataan aiheeseen. Loppujen lopuksi kysymys kuuluu, onko Suomi-tuben kuuluisuuttuneisuus, mielenkiintoinen sanavalinta, niin ikävä asia? Onko se suurikin paha, että muutama valittu tekijä seikkailee televisiossa ja suurien kokoluokkien tapahtumissa? Itse sanoisin, että näin tekijän asemassa on suhteellisen helppoa luoda oma pieni kupla, jonka sisällä pitää vain ne asiat, joita itse pitää tärkeänä. Minähän en tosiaan ole antanut yhtäkään haastattelua, saati tehnyt yhtään rahalla tai tuotteella sponsoroitua videota, eikä minulla ole aikomustakaan. Lisäksi en seuraa muita suomalaisia YouTube-tekijöitä lähes ollenkaan, joten olen lähes täysin, eli ainakin puoliksi pihalla Suomi-tuben menosta. Täten voisin sanoa eläväni edelleen noissa vanhoissa hyvissä ajoissa oman kuplani sisällä. Se, ovatko kyseiset ajat kadonneet, on ihmisyksilöstä itsestään kiinni. Kysymys kuuluukin, pystytkö elämään tietämättä, mitä muualla YouTubessa tapahtuu? Voihan se tietenkin olla yhdenlainen haaste itse kullekin. Mutta siinä oli meikäläisen pieni briefaus
tuosta Twitter-keskustelusta Suomi-tubesta noin ylipäätään, ehkä vähän vähemmän omia mietteitä tästä asiasta. Näin loppuun voisi tämän skriptin ulkopuolella sanoa, että kyllä nuo vanhat hyvät ajat oli vanhoja hyviä aikoja. Itseä viehättää edelleen toi, että mulla on aika hyvin pysynyt toi meikäläisen Rajaskel-nimenä. En ole laittanut mihinkään teepaitoihin tai mihinkään kuppeihin tai semmoisiin nimiä lätkässyt kaupallistanut itseäni noiden videoiden ulkopuolella sen kummemmin eikä mitään, niin ihan hyvin toiminut itelle, oon tyytyväinen, voi keskittyä elämään ihan normaalisti, vaikka tämä YouTube-kanava on olemassa ja silleen. Mutta näin loppuun pitää sitten tietenkin katsojien ja kansan mielipiteitä kysyä. Alkaako teitä väsyttää tää Suomi-tuben nykymeno, että kaikki on niin hienoa, isoa. On toi, mikä se on Tube-miitti, oliko se Tube-miitti nimeltä? Tubegon, sehän se oli. Se on siellä Helsingissä. Siellä Helsingin herrat siellä Tubegonissa aina käy siellä. Minä täältä pohjoisessa, minä en täältä mihinkään pääse. Ei vaikka. Mutta niin. Alkaako teitä väsyttää tää meno? Vai onko se vaan sitä mitä on ja antaa olla ja hyvin pyyhkiä ja kaikki ok? Se on päivän kysymys. Ja muutenkin videon muihin aiheisiin tai mitä tuossa nyt tulikaan sanottua. Saa ottaa kantaa, voi ottaa kantaa, kannattaa ottaa kantaa. Miksi kukaan ei syö niitten leipäpusseja sitä kantapalaa hiivatti? Ihan samanlainen se on leipää kuin kaikki muutkin. Joo, mutta ei sen kummempia mietteitä itellä. Jutellaan tuolla kommenttiboksissa lisää sitten. Eiks? Kyllä. Tehdään näin. Se on mun puolesta näkemiset, son morot, hyvät päivänjatkot ja mitä muutakaan minä meinaan aina sanoa tässä videoiden lopussa. Meinaan nimittäin unohtua tuolla intissä. Joo. Taakse poistu. Tämä näkyy jos minkälaisena draamana, mitä välillä, eri tekijöiden välillä, mitä minä olen kirjoittanut tänne, antaa toisinaan alun riidoille fekaalista materiaa ympäriinsä heitteleville, voi elämän kevät, se meni niin hyvin tähän asti, 4 minuuttia 23 sekuntia sitten tuossa vaiheessa piti töpäästä, no niin, no. Jos minä käyn juomassa lasiin vettä ja yritän uudestaan, niin musta tuntuu, että voisi onnistua pikkusen paremmin. Mä haluan vetäyttää yhdellä istumalla, mä en halua editoida juuri mitään pois. Se pitää opetella nimittäin, se on tärkeä skill. No niin, blooperit loppukoon tähän. Nyt hiljaa.